Niin, Salpapolku lähenee loppua ja semmonen 500 metriä jäljellä ja tämmönen linja tässä on mennyt no ei nyt ihan koko matkaa, mutta aika paljon näkynyt koko reitin varrella tätä näin. Ja onhan tää nyt aika hurja juttu, että tätä jatkuu reilu 1000 kilsaa tästä näin vielä pohjoiseen. Lähdetään jatkaa matkaa tästä näin, mutta loppumatkaa ei kuljeta tätä mukaille, vaan ehkä siellä täällä voidaan törmätä siihen, mutta Salpapolku on ollut ehkä aika pitkälle semmonen, mitä mä odotinkin. Paljon mettäautoteitä, jonkun verran polkuja. Tämmöstä maastoa, missä nyt mennään, niin loppujen lopuksi hyvinkin vähän. Jos mietitään matkaa tuon 50 kilsaa, niin pienillä kantamuksilla 2 päivää. Jos haluaa tutustua ja käyttää paljon aikaa tähän tutustumiseen, mitä täällä on paljon korsuja ja muutenkin nähtävää matkan varrella. Ja kesäkaudella, jos haluaa museot käydä läpi niin varmaan 3 päivää kannattaa silloin varata aikaa, että pari yötä. Maasto on aika helppoa, kevyttä, ei oo mitään raskasta menoa ollenkaan. Mut ensimmäistä kertaa mä oon itse täällä näin, niin kyllähän pakko sanoa, että on nää nyt aika huikeita juttuja on niinku ihan oikeesti. Nyt se niinku historia on kiinnostanut itseä tosi paljon ja tietää niinku Suomen sodista jonkun verran ja Salpalinja on ollut nimenä siellä täällä ja ollaan sanottu, että mittava projekti ja Suomen isoin rakennustyömaa ja mitä ikinä, niin kyllä se niinku muuttuu konkreettiseksi nyt kun pääsee näkemään se, että minkälainen homma se on ollut ja miten paljon täällä on niinku metsät täynnä kaikenlaista. No korsut varsinkin teki kyllä aikamoisen vaikutuksen. En sisälle oikeastaan uskaltanut yhteenkään mennä ihan vaan siinä, että mä oon yksin liikenteessä. Niihin pääsee lähestulkoon ilmeisesti kaikkiin sisälle tutustumaan. Mutta siellä on omat vaaransa, niin en riittynyt kun on yksin liikenteessä niin mennä käymään. Että täytyy tulla pistää tämäkin paikka listalle. Mut joo, varmaan ehkä mitä mä voisin suositella tässä näin, niin tää reitti on aika semmonen, että maastopyörällä voisi olla aika kiva tulla tää läpi. Se antaisi aika hyvin aikaa sitten, kun pääsee paikasta paikkaan nopeasti, niin sitten olisi paljon aikaa tutustuukin kanssa näihin korsuihin ja muutenkin mitä tässä matkan varrella on. Ja niitä on tosi paljon tässä näin tämän 50 kilsan matkan varrella. Että tosi paljon nähtävää on. Henkilökohtaisesti ihmettelen, mä oon asunut tässä näin lähtöpisteestä 50 kilsaa. Miksi mä oon koskaan tullut tänne näin aikaisemmin. No, sitä ei tarina kerro. Että parempi myöhään kuin milloinkaan. Uskoisin, että tuun kyllä uudestaan maastopyörällä vielä tänne näin, että on kyllä tyylikäs paikka. Tosiaan lähtöpiste on Virolahdella semmonen kuin Majaniemi. Netistä löytyi tosi huonosti tietoa tästä reitistä. Mä ajattelinkin, että mä kyllä pistän tästä näin valvoville tahoille, ketkä tätä pitää yllä, niin vähän mainintaa, että kyllähän nyt vähän voisi olla jotain informaatiota reitistä. Että jos ne nyt menettää muutaman karttamaksun, mikä on 10 kappale, niin sillä, että ne pistää reitin tonne nettiin, niin ei se nyt siitä voi olla kiinni. Mutta tosiaan Majaniemestä lähtö. Tää on isossa kaavassa hyvin merkattu tää reitti. Muutamia hakkuuaukeita tuossa matkan varrella oli, missä joutui ihan arpomaan ja
Sitten kun ihan tarkkaa reittiä kartastaan ei tiedä ja vähän kuin ajatuksissani, niin kyllä siitä voi ohi hilpasta kyllä komeasti, että sinisillä merkeillä, tolppamerkeillä ja puihin on pistetty merkintöjä, että niitä seuraamalla näkee. Tietysti kartassa kun menette kattoo nettisivuille polualku.fi, niin pääpiirteittäin tää reitti näkyy siinä, mitä mä oon kulkenut tän. Tietysti GPS ei nyt ihan kaikkea lähetä ja kaikkea joka 5 minuutin välein, vaikka se pitäisi, niin ei paikana sitä. Plus, että sitten mä muutaman kerran vähän suoristin reittiä, kun en jaksanut muutamaa korsua lähteä katsomaan, mutta niin kuin sanoin, niin pääpiirteittäin se reitti löytyy siitä kartalta, kun menee katsomaan. Joo, ei mitään. Tässä on kohta kuukauden päivät menty ja ensimmäinen merkattu reitti on nyt takana. Ihan ok fiilis. Rinkka painaa ihan perkeleesti. Huomenna pidetään taukopäivä, lepopäivä. Johtuen siitä, että on luvannut yli sentin vettä huomenna tulevan tuolta taivaalta. Niin muutetaan vähän järjestys. Mun piti Nuijamaalla olla vasta seuraava tauko, mutta mä pidän sen nyt. Pääsään ton sadepäivän ohi tossa. Sitten toinen, niin nyt huomisen aikana niin aika rankalla kädellä reppu tulee kevenemään. Niin kuin sanoin tuossa joskus aikaisemmin, että se on varmaan siellä jossain 25 kilon hujakoilla se paino tällä hetkellä, niin ylihuomenna kun mä lähden liikkeelle, niin se ei joku 20 kiloa, että 5 kiloa lähtee nyt vaan ihan raakasti pois sitten, että kaikenlaista kovaa. Ja sanotaan, että todennäköisesti silloinkin on vielä liian paljon tavaraa. Tai ei mitään. Ilmeisesti saavumme Syvä Valkjärvelle, joka on starttipaikka tälle linjalle. Ja tosta näkee pääpiirteittäin ton reitin se on 50 kilsaa. Tätä Hostikasta on toinen startti tai lopetus ja sitten täällä alhaalla Majaniemessä, niin täällä on sitten lähtöpaikka tuolla. Tosta näkee sitten Salpalinja, kuinka pitkä se on. Jos mä nyt sanon, että 1000 kilsaa, niin varmaan 1500 on lähempänä kuin 1000 kilsaa. Että ei mitään, matka jatkuu. Tässä on muutama kilsa vielä huoltopaikalle ja huomenna vähän lepäillään ja huomenna jatketaan matkaa. Ei muuta kuin rock'n'rollia.